Moikka! Mun nimi on Pauliina Pöyhönen ja mä oon Wellness-malli-finalisti 2023. Meidän yksi yhteistyökumppaneista on Hyvinvointiala HALI ry ja tämä video on toteutettu yhteistyössä HALI ry:n kanssa. Hyvinvointiala HALI ry edustaa yksityistä sosiaali- ja terveysalaa sekä varhaiskasvatuksen palveluja tuottavia yrityksiä ja järjestöjä. He myöskin neuvottelevat yleissitovat työehtosopimukset. HALI ry:n 1560 jäsentä työllistää yli 100 000 sosiaali- ja terveydenhuollon sekä varhaiskasvatuksen ammattilaista. HALI on alan johtava asiantuntija, joka tarjoaa ratkaisuja hyvinvoinnin turvaamiseen. HALIn visiona on saada laadukkaat hyvinvointipalvelut jokaiselle elämäntilanteesta ja vaarallisuudesta riippumatta. Ja mä pääsin tutustumaan yhteen HALIn jäsenistä ja mä valitsin itselleni Humanan ja erityisesti ikääntyneiden palvelut ja mä pääsin tutustumaan Keravalla sijaitsevaan Kristallikartanoon, joka on tehostettu palveluasumisen yksikkö. Mä pääsin siellä haastattelemaan yksikön johtajaa sekä palveluvastaavaa, joka on myöskin toiminut vastaavana sairaanhoitajana. Tämä tehtävä on erityisesti lähellä mun sydäntä, koska mä oon koulutukseltani sairaanhoitaja ja mä opiskelen parhaillaan johtamisen maisteriopintoja, joten musta oli ihana päästä tutustumaan Humanan ikääntyneiden palveluihin. Ja musta tää oli todella kiva tehtävä myöskin sen takia, että mä pääsin haastattelemaan nimenomaan palveluvastaavaa sekä yksikön johtajaa, koska mä oon itse erittäin kiinnostunut esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan johtamisesta ja miten meillä sosiaali- ja terveysalalla johdetaan henkilöstöä. Humana tarjoaa palveluasumista ja tehostettua palveluasumista ikäihmisille, mielenterveys- ja päihdekuntoutujille ja vammaisille henkilöille sekä kotisairaanhoito- ja kotipalveluita. Tehostettu palveluasuminen soveltuu asiakkaalle, joka tarvitsee jatkuvaa apua ja ohjausta kaikissa päivittäisissä toimissaan ympäri vuorokauden. Asiakas asuu ryhmäkodissa, jossa hän saa ympärivuorokautista hoivaa ja huolenpitoa, aktiivista toimintakykyä edistävää toimintaa, ateria-, hygienia-, turva- ja siivouspalveluita sekä asiointiapua. Tämä asumismuoto tarjoaa asiakkaalle sosiaalista, turvallista ja toimintakykyä edistävää asumista sekä huolenpitoa. Aloitetaan ensimmäisillä kysymyksillä. Eli kuka olet ja mitä teet työksesi? Mä voin aloittaa jo. Eli mä oon Taru Sarjovaara ja toimin yksikön johtajana tässä Humanan Kristallihovissa ja Kristallikartanossa. Joo, ja mä oon Roosa Posti ja mä työskentelen täällä Keravalla Kristallikartanossa vastaavana sairaanhoitajana. Eli tosiaan kertoisitteko te vähän lyhyesti tästä Humanan toiminnasta? Joo. Eli Humana Suomessa toimii tällä hetkellä avopalveluissa, lastensuojelupalveluissa, vammaispalveluissa ja sitten meillä on nämä ikääntyneiden palvelut ja vielä päihde- ja mielenterveyspalvelut. Okay. Ja vammaispuoli myös. Eli hyvin laajalla sektorilla tällä hetkellä toimimme. Joo. No mites sitten, kertoisitteko te vähän lisää, että minkälainen tämä teidän yksikkö on? Missä te työskentelette? No, tää on tämmönen pieni 14-paikkainen yksikkö. Että täällä on ikäihmisiä, muistisairaita on suurin osa. Ja ikääntyneiden palveluissa on meidän Kristallikartanon asiakaskunta. Ympärivuorokautista hoivaa tuotetaan. Joo. No kertoisitteko te sitten vähän, että minkälainen se teidän niin kuin normaali työpäivä on? Meillä täällä aika lailla on siis semmoinen perusrunko, mikä nyt joka päivä, että asukkaiden hoito ja näin, mutta sitten on sairaanhoitajan työssä on paljon lisäksi. Sitten on lääkärin konsultointia, lääkärin kierrot ja apteekkitilaukset ja sitten erilaiset tämmöiset mittaukset ja verinäytteiden ottoa. Ja minkälainen sun tavallinen työpäivä on Humanalla? Mun tavallinen työpäivä koostuu hyvin pitkälti hallinnon töistä ja toki niin kuin yksikön vastuusairaanhoitajien sitten tukemisesta niissä asioissa, joissa he tukea tarvitsevat ja kyllä se hyvin pitkälti paperien ja järjestelmien kanssa ja johtamiseen liittyvää työtä on. Ja mikä siinä sun työssä juuri on parasta?
No mä sanon, että se vaihteluvuus, että on niinku, ei ole samanlaisia päiviä. No sitten ehkä mä tykkään siitä, että on jotain haastetta. Että aina Tarulle voi sanoa, että nyt kaipaisi vähän lisää jotain ja sitten tulee semmoista, että ei ole liian helppoa. Että se on semmoinen, ja mä sanon, että täällä nyt ylipäätänsä tämä työporukka on se ja asukkaat ja mikä on parasta. Melkein voisin sanoa ihan samat sanat kuin Roosa, että asiakkaat ja omaiset ja heidän kanssaan se niin kuin tavallaan se yhteydenpito ja työskentely on tosi antoisaa ja kiitollista ennen kaikkea. Ja toki niin kuin mun roolissa ehkä korostuu sitten myös se, niin kuin, ne johtamisen tehtävät. Eli kyllä mun täytyy sanoa, että mä tuun joka päivä tosi hyvällä mielellä, että mulla on niin mahtava tiimi, minkä kanssa itse asiassa se antaa mulle voimaa tehdä niin kuin tätä työtä ja minkä takia mä tästä tykkään, niin on mun henkilökunta. No entäs sitten mikä on haastavinta juuri sun työssä? En sanoisi, että niinku haastavinta, mutta ehkä koskettavinta on just se asukkaista luopuminen siinä sitten elämän päättyessä. Näin se varmasti on. Meillä on hyvin pitkät hoitosuhteet asiakkaiden kanssa ja kyllähän se aina koskettaa, kun pitkä asiakassuhde päättyy ja hoitajat on hyvin kiintyneitä ollut meidän asiakkaisiin. Että varmasti se on niin kuin haastavin ja koskettavin tilanne meillä. Mun työssäni varmasti haastetta eniten tuottaa nämä järjestelmät, jotka ei ole yhteneväiset julkisen puolen kanssa, eli tiedon saaminen ynnä muu, niin vaatii vähän enemmän meillä ponnisteluita kuin varmasti muualla, missä on sitten julkisen puolen tieto saatavilla helposti, että joudutaan siinä käyttämään paljon lääkärin apua, että saadaan se tieto sitten meille asti ja että asiakkaat tulee hoidettua turvallisesti. Mites sitten, minkälaisia uramahdollisuuksia just nimenomaan teidän tässä yksikössä on? No, mä oon siis itse tullut silloin lähihoitajana, opiskelijana harjoitteluun ensin ja tein siinä sitten opiskeluaikoina keikkaa ja sitten jäin töihin valmistumisen jälkeen, sain siinä vakituisen työpaikan sitten heti ja siitä heti oli puhetta, että jossain välissä sitten jos haluaa lähteä opiskelemaan sairaanhoitajaksi, niin on mahdollisuus ja tuettiin siihen. Ja sitten jossain vaiheessa mä hain sinne kouluun ja aloin opiskella sairaanhoitajaksi ja kävin siinä sitten muualla töissäkin välissä ja sitten palasin takaisin sitten tänne ja sitten on sitten siirtymässä palveluvastaavan hommiin seuraavaksi. Kuulostaa kyllä tosi kivalta urapolulta. Joo, on kyllä mahdollisuuksia tosi kiva päästä eteenpäin. Se meidän juttu onkin, että työntekijöille luodaan jo opiskeluvaiheessa, niin katsotaan asioita eteenpäin ja mietitään, että mitä se tulevaisuus voisi meillä Humanalla olla ja panostetaan niihin henkilökohtaisiin unelmiin ja tavoitteisiin niin kuin yhdessä ja tuetaan. Joo, se on kyllä tosi kiva kuulla kyllä, että jo opiskeluvaiheessa ja siinä uran alkutaipaleella otetaan jo huomioon sitä tässä urapolun suunnitelmaa. Me ollaan oikeasti ihan valovuoden edellä. Sitten miten teillä johdetaan henkilöstöä? Meillä johtaminen on hyvin pitkälti sitä, että se tulee työhyvinvoinnista, eli kyllä se lähtee ihan siitä, että henkilökunta voi hyvin ja se on sen kaiken perusta. No mä sanoin, että me saadaan aika itsenäisesti toimia täällä, että Taru luottaa niihin meidän tekemiin ratkaisuihin kyllä. Ja sitten toki jos tarvitaan jotain apua tai tukea johonkin, niin sitä myös saadaan sitten. Että on ihan samaa mieltä kuin Roosa siitä asiasta, että kyllä se lähtee siitä että henkilöstön hyvinvoinnista, se koko johtaminen meillä ja työtyytyväisyydestä, joka meillä on ollut vuosia tosi korkea, että työhyvinvoinnista ja siihen, että henkilöstö luotetaan ja heidän ratkaisuja tuetaan ja keskustellaan asioista. Et kyllähän se on se meidän juttu, se työhyvinvointi tässä johtamisessa. Miten sitten ihan käytännön tasolla, niin miten siitä teidän työhyvinvoinnista huolehditaan? No, meidän työhyvinvoinnista
huolehditaan niin, että me tarjotaan työntekijälle tämmöinen Go by Bike-etu ja sen lisäksi meillä on tämä kulttuuri- ja liikuntasetelietu aika huomattavan suuri, joka vuosittain työntekijä sitten saa omaan virkistäytymiseensä käyttää tai vaikka hierontaan tai mihin tahansa, mitä sillä voi sitten niiden sääntöjen rajoissa ostaa. Ja toinen, miten me tuetaan työhyvinvointia, on isosti varmasti se, että työntekijällä on mahdollisuus vaikuttaa omiin työvuoroihinsa, niitä kuunnellaan. Ei varmasti ole tilannetta, että jonkun työvuorotoive olisi esimerkiksi vuosiin jäänyt täyttämättä. Kunnioitetaan ja muistetaan, että heillä on myös se henkilökohtainen elämä ja sieltä tulevat asiat ja pyritään myös työvuorosuunnittelussa huomioimaan näitä asioita. Avoimella keskustelulla päästään aina parhaaseen lopputulokseen ja aina ne järjestyy, että pahaa mieltä ei ole tarttunut työvuorojen takia meillä potea. Miten sitten työntekijän näkökulmasta, niin miten teillä huolehditaan työhyvinvoinnista? No mä sanoisin siihen ehkä just tuonne, että työntekijöitä kuunnellaan ja niiden toiveita just noiden työvuorojen suhteen ja sitten tietenkin on kiva lisätä kaikki kulttuuri- ja liikuntasetelit ja muut mitä on niinku täällä. Miten teidän arvot näkyy arjessa? Humana on aidosti arvojohdettu yhtiö ja arvot näkyy meidän arjessa hyvinkin paljon. Itse kun mennään tähän yksikköön, niin arvot näkyy ihan konkretiassa siten, että työntekijöiden tullessa meille töihin, niin arvot käydään heidän kanssaan läpi ja mitä ne konkreettisella tasolla tarkoittaa ja miten me toivotaan, että niihin sitoudutaan ja toisaalta myös kuullaan sitä työntekijää, että miten hän kokee ne arvot ja miten niiden kanssa meillä toimitaan ja mitä ne hänelle merkitsee, miten hän myös näkee ne. Mä sanoin, että meillä ehkä ne arvot näkyy täällä yksikön arjessa ihan niin kuin asukkaiden päivittäisessä kohtaamisessa ja hoitotilanteissa ja sitten työntekijöiden, miten me kohdellaan toisiamme. Eli arvot tässä yksikössä näkyy myös sillä tavalla, että miten me kohdellaan toisiamme, miten meillä kohdataan opiskelijat, jotka on vasta alalle tulossa, uudet asukkaat, omaiset. Arvot näkyy itse asiassa tosi isosti meillä ihan kaikessa, mitä me tehdään. Ja ne ohjaa meitä tekemään asioita oikealla tavalla täällä ja niistä keskustellaan myös ihan tosi paljon, että se ei ole mikään ulkoinen tekijä tai ylimääräinen asia, vaan me ollaan kaikki niihin tosi sitoutuneita oltu. Arvot näkyy myös niin, että meillä kaikki työntekijät on tärkeitä ja samanarvoisia. Kukaan ei ole toistaan parempi tai huonompi. Kaikkia kohdellaan tasavertaisesti ja kaikkien työllä on merkitys. Me tarvitaan kaikki toisiamme, siitä tulee se hyvä kokonaisuus. Ihana kuulla. Millaisena näet tämän alan tulevaisuudessa? Mä näen tämän positiivisena ja kehittyvänä. Tulee paljon uutta teknologiaa, mitä voidaan hyödyntää. Ja siis paljon mahdollisuuksia. Laadun kanssa työskennellään tosi paljon ja laatuasiat on meille äärimmäisen tärkeitä ja niissä ollaankin oltu monessa sitten jo ihan edelläkävijä niin kuin Humanalla ja toisaalta sitten tämä yksikköä jos ajatellaan, niin tämän tulevaisuus on varmaan ihan huikea, että me ollaan nyt jo palkittu yksikkö, Humana on meitä palkinnut meidän hyvästä toiminnasta ja se on jatkunut jo useamman vuoden ja varmasti tulee jatkumaan myös tulevaisuudessa ja siitä ollaan kyllä kovin kiitollisia. Sitten ehkä isoimpana juttuna on varmaan, kun mietitään isoa kuvaa, niin näen haasteena sellaisen alan tulevaisuudessa, että miten me saadaan tänne niitä ihmisiä, jotka on jatkossakin niin kuin innokkaita tulemaan tänne alalle. Eli se on varmaan se, mikä tällä hetkellä eniten mietityttää, että miten me saadaan niin kuin nuoret innostumaan tästä ja alan vaihtajia tänne alalle ja paljon uutta innokasta osaajaa. Mitä sitten olette tehnyt sen vetovoiman ja pitovoiman hyväksi? Kyllä se varmaan on se, että meillä on ihan älyttömän hyvä porukka täällä ja meillä on hyvä työskennellä yhdessä ja meillä on kivaa täällä. Eli kyllä se työhyvinvointi korostuu taas myös siinä asiassa, että meille halutaan tulla, meille on tulijoita
ei ole juurikaan tarvetta niin kuin sijaisille muuta kuin pois, tietysti jos joku on sairaana ja näin. Henkilökunta on tosi sitoutunutta ja silloin se homma rokkaa ja tulijoita on tosi kivasti ollut koko ajan. No, mitä sitten työntekijän näkökulmasta, niin mitä te olette tehnyt sen vetovoiman ja pitovoiman hyväksi tai miten se näkyy siinä teidän arjessa? Mä sanon ehkä sen, että me päästään täällä vaikuttamaan siihen tai mukaan siihen, kun valitaan uusia työntekijöitä. Ja kyllä mä sanon sen, että töihin on kiva tulla ja meillä on täällä hauskaa, kaikki puhaltaa yhteen hiileen, niin se vaikuttaa paljon siis se työporukka siihen kyllä, että on kiva olla töissä. Niin homma sujuu. Niin kyllä. Se on tosi tärkeä osa sitä niin kuin työhyvinvointia ja työssä viihtymistä ja nimenomaan myöskin siihen pitovoimaan liittyen, että on hyvä olla. Mitä haluaisit sanoa uusille työntekijöille tai hakijoille? Mä varmaan sanoisin, että tervetuloa Humana, että tää homma rokkaa ja meillä on oikeasti ihan superhauskaa täällä toistemme kanssa ja me viihdytään. Ja älkää unohtako niitä uramahdollisuuksia, että me oikeasti uskotaan uusiin tyyppeihin ja teidän osaamiseen. Kyllä. Sanoisin, että jos haluaa tulla hyvään työporukkaan, niin tänne vaan töihin. Ja tää kyllä teidän niinku yhteishenki paistaa kyllä, että oli tosi tervetullut ja ihana olo oli tulla tänne niinku yksikköön ja se hyvä yhteishenki oikeasti loistaa kyllä täällä, että se tulee heti ilmi. Meillä Humanalla on tosi avoin ja rento työilmapiiri myös niin kuin johdon suhteen, että ei tarvitse koskaan miettiä, että keneltä voi kysyä ja että voinko kysyä ollenkaan, vaan että aina saa apua myös niin kuin ylemmältä johdolta ja tavallaan on semmoinen tiimihenki myös siihen suuntaan. Meillä ei tarvitse myöskään pelätä sitä, että ei osaa tai tiedä jotain asiaa. Kaikki on valmiita aina neuvomaan ja auttamaan. Ja jos ei jotain tiedetä tai jotain osata, niin sitten mietitään, mistä se apu ja neuvo löytyy. Että ketään ei jätetä yksin. Se on tosi ihana. Hei, kiitos tosi paljon tästä, että pääsin haastattelemaan teitä ja tutustumaan teidän niin kuin yksikköön ja toimintaan. Oli tosi antoisa päivä teidän kanssa täällä ja kiitos vielä oikein paljon. Kiitos ja ihanaa kun tulit ja kerron nyt kaikille terveisiä, että vanhusten ympärivuorokautisessa hoidossa tämä homma oikeasti rokkaa. Ehdottomasti.